DNA toivottaa oikein hyvää iltaa. Vuorossa on tämän ottelun DNA Business Challenge-kilpailu. Ja tervetuloa jälleen DNAta edustaa tänään myyntipäällikkö Vesa Telli. Ja sitten illan kilpailija asianajotoimisto Kotka CO ja heiltä Mikko Laine. Kotka CO asianajotoimisto, oikeus parempiin ratkaisuihin. Ja ilman toinen kilpailija maalausliike Heino Oy laukunnassa on Kalle Pelli. Asiantuntevaa maalausosaamista jo 40 vuoden ajalta. Ja Kotka CO Mikko Laine aloittaa illan kilpailun yläpesästä 5 pistettä, lännistä 3 ja alakulmasta 1. Mikko Laine hienosti yläkulmaan. Mikko Laine toinen hivenen menee yli ja Mikon kolmas laukaus menee yli, mutta yksi erittäin hieno yläkulmalaukaus. Ja sitten vuoroon maalausliike Heino, Kalle Pelli. Yksi kiekko on tänään yläkulmaan mennyt ja nyt Kalle Pelli maalivahti torjuu ja vai onko kiekko maalissa? On yläkulmassa. Ja toinen menee yläkulmassa. Erittäin hienoja suorituksia. Nähtiin tänään todella upeita laukauksia. DNA kiittää arvoisa teitä ja Satakunnan keskussairaalan pienet potilaat saavat jälleen hyvän popin. Kiitos DNA.